aikaa. Pupun kanssa just puhuttiin, että pääsiäisen aikaan tapahtuu aika hassujakin juttuja. Nimittäin, mitähän kukko ja kana tekee saunassa? Mennään katsomaan. Mulla on siihen nimittäin yksi laulu. Tässä laulussa voidaan istua vaikka kaverin kanssa vastakkain. Tai jos ei sulla ole kaveria, niin sit ottaa vaikka jonkun pehmolelun mukaan. Tai jonkun aikuisen. Istutaan vastakkain ja sitten lähdetään tässä soutelemaan. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Sitten kukko pesee kanan selkää täältä näin. Voidaan pestä molemmat yhtä aikaa toistemme selkää näin. Kukko pesee kanan selkää, kumpikaan ei vettä pelkää. Ja sen jälkeen sitten heilutellaan siipiä kaverin kanssa yhdessä käsiä näin, taikka omia näin. Kotkot kana kaakattaa ja sitten kutitellaan, älä kukko kutita. Ja välillä pestää sitten jalkaa, voidaan pestä toistemme jalkoja sitten tässä näin. Jos laulu on sulle tuttu, niin tuu mukaan. Lauletaan se ensin tästä näin. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Tuu mukaan. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Pestään selkää. Kukko pesee kanan selkää, kumpikaan ei vettä pelkää. Ja siivet heiluu. Kotkot kana kaakattaa. Ja kutitus. Älä kukko. Hui kutita. Kotkot kana kaakattaa. Ja kutitus. Älä kukko. Kutita. Hei. Taikaradio. Saataisko me sulta musiikkia tähän meidän lauluun? Kiitos. Hei. Ja kaikki mukaan. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Selänpesu. Kukko pesee kanan selkää, kumpikaan ei vettä pelkää. Siivet kotkot kana kaakattaa. Ja kutitus. Älä kukko. Kutita. Kotkot kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko. Kutita. Hui. Hei. Jalkojen pesu. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammeessa. Jalapesu. Kukko pesee kanan jalkaa, kana kikattaa jo alkaa. Hii, kotkot kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko. Kutita. Kotkot kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko. Kutita. Aha. Moi moi. Oliko hauskaa? Kutittiko vähän? Kuti kuti.